Uutisissa on tässä kuluneella viikolla ollut jo monta kertaa juttua, siis Taylor Swiftin Instagram-kuvasta. Siis ihan uutisista kuitenkin tämän huomasin. Tuossa julkaisussa toi laulaja kehottaa kaikkia äänestämään, mutta ilmoittaa samalla itse äänestämänsä nimenomaan liberaalin demokraattisen puolueen ehdokkaita, kun USA:ssa marraskuussa järjestetään, muistaakseni, kongressivaalit. Noita Amerikan uutissivuja kun luin, niin ilmeisesti osa syy siihen, miksi tähän kohdistuu nyt niin paljon huomiota, on se, että julkisuuden, somen, oman imagonsa kanssa hyvin taitavana pidetty Taylor Swift ei oikeastaan ikinä aiemmin ollut poliittinen toimija. No minkä takia se sitten nyt on sellainen? Ja nyt Kanye West on käynyt Valkoisessa talossa heittämässä morot fanittamalleen Trumpille. Onko viihteestä ja viihteen esiintyjistä tullut jotenkin aiempaa poliittisempia viime aikoina? Siis en mä tiedä, mutta musta nyt mä vaan tehnyt tällaisen huomion. Mä voin koittaa sitä kyllä niin kuin selvitellä. Tässä mä yritän tehdä sen niin läpinäkyvästi kuin mä osaan. Se ei mua todellakaan ole tässä tarkoituksena, että Taylor Swiftin yhtä Instagram-kuvaa pyöritellään minuuttikaupalla, vaan ylipäänsä sitä, että viihteessä ja viihdetähtien touhuissa se politiikka nyt näyttää olevan vahvasti läsnä. Enkä mä nyt puhu sellaista olkaa hyviä toisillenne tyylisestä yleisestä maailmanparannuksesta, vaan nimenomaan niin kuin tämän ajan politiikkaan liittyvästä toiminnasta. Nyt kun mä sanoin noin, niin kai mulla on tästä teille jotain esimerkkejäkin tarjota. Eli tässä vajavainen lista viiden maailman poliittisista hommista viime ajoilta. Ekaksi tietty se Taylor Swift, joka kertoi just Instassa äänestävänsä demokraatteja. Kanye West kävi ränttäämässä syksyn ekassa Saturday Night Liveissa Trumpin puolesta ja lisäksi pitää Make America Great Again -lippistä. Syyskuun alussa Kim Kardashian kävi Valkoisessa talossa ja keskusteli presidentin kanssa vankilapolitiikasta. Eminem räppäsi tällaisessa hip-hop-gaalassa Trumpia vastaan ja lisäksi julkaisi tässä kesällä albumin, jossa jatkaa samasta aiheesta. Amerikkalaisen jalkapallon ympärillä kuohuu, kun useat pelaajat on päättäneet polvistua kansallislaulun ajaksi. Mustien oikeuksia koskevasta protestoinnista on kiistelty jo kesästä 2016 asti. USA:ssa nämä myöhäisillan komedialliset talkshowt käsittelee lähes joka ilta Trumpin touhuja ja presidentti itse lyö ajoittain takaisin. No tossa on siis pari esimerkkiä vaan siitä, että minkä takia mä oon ruvennut tätä asiaa miettimään. Mutta onko tää mun ajatus vaan niin kuin harha siitä, että me nyt mukaan elettäisiin jotenkin poikkeuksellista aikaa tässä. Mun mielestä Turun yliopistossa on jotain mediatutkijoita, niin jos mä otan sinne mailia ja kysyn, että saisinko lainata heidän asiantuntemustaan. Nyt mä sitten saankin jutella julkisuuden asioista hyvin perillä oleva mediatutkija Jukka-Pekka Puron kanssa. Otetaan Skype-puhelu hänelle. Meillä oli ihan hyvä puhelu, jos me puhuttiin tästä aiheesta 37 minuuttia ja 10 sekuntia. Sitten kun me lopetettiin, niin mä huomasin, että enää mä oon saatana nauhoittanut sitä puhelua sekuntiakaan. Eli ei auta kuin soittaa välille uudestaan ja esittää myös asiani uudelleen. Eli onko viihteessä aiempaa enemmän politiikkaa? Ei se. No mä arvasin, että tää menee näin. Siis se poliittinen agenda on aina ollut siellä. Tästä huolimatta Jukka-Pekka tunnistaa jotain uutta viime vuosissa. Etunenässä varsinkin rap, mutta toisaalta myös se perinteinen pop. Kumpikin on sanonko perinteisesti vuosikymmenten ajan ollut suhteellisen epäpolitisoitunutta. Siis varsinkin rappi, joka nyt on jonkinlainen vastavoima ollut tämmöiselle niin kuin viralliselle poliittiselle keskustelulle. Näistä viihdeartistien ikään kuin lajityypeistä, joista aikaisemmin ei olla tultu sillä tapaa ikään kuin poliittisesti julkisuuteen, niin nyt tullaan. Se on uutta. Asiantuntija tässä kiinnittää huomiota myös siihen, että koko julkisuuden pelikenttä on muuttunut. Meillä ei ole ikään kuin näiden poliittisten apparaatistojen ja hallinnon kontrollissa olevaa julkisuuden areenaa. Ja se on uutta. Ja se niin kuin mahdollistaa tämän, että tämmöiset Westin ja Swiftin kaltaiset populaarikulttuurin ikään kuin tekijät, viihdeartistit, tulee tuohon politiikan areenoille ottamaan kantaa suoraan, siis suorattamatta. Tuosta asiantuntijan puheenvuorosta ehkä jäi käteen se, että vaikka aina viihteessä on voinut olla politiikkaa jollain tasolla mukana, esimerkiksi Hollywoodissa siellä tuotantojen taustalla, niin nyt kun nämä esiintyjät on vähän niin kuin omia medioitaan somen kautta, niin se on hyvin näkyvää, että miten ja milloin he ottaa kantaa. Ehkä se julkisuus itsessään on muuttunut. Ja nyt on sellaisia aiheita, mihin ihmiset haluaa ottaa kantaa, niin kuin vaikka naisten oikeudet ja eri vähemmistöjen oikeudet. Mua vähän ahdistaa se, että tästä videosta tulee tällainen esselehdintä, eikä mulla ole mitään niin kuin tarkkoja faktoja tai
tai numeroita antaa teille. Paitsi sellainen ihan mielenkiintoinen luvuissa näkyvä seikka koskee niitä late night-ohjelmia, jotka mä mainitsin aiemmin. Näissä jenkkien myöhäisillan koomisissa talkshow-ohjelmissa on aika tavanomaista ollut aina heittää läppää uutisaiheesta, mutta nyt se politiikka on siellä ihan ykkösaihe ja Trumpin hallinnon käsittely. Ennen The Tonight Show oli aika kiistaton ykkönen niin kuin tossa kisassa, mutta nyt Stephen Colbertin Late Show sai itse asiassa usein jopa selkeästi parempia lukuja kuin Jimmy Fallonin Tonight Show. Ja syyksi tähän on mainittu nimenomaan tämä politiikka. Colbertin Late Show keskittyy paljon enemmän Trumpin hallinnon käsittelyyn kuin Jimmy Fallonin Tonight Show. Eli näköjään se politiikka ei vaan ole siellä sisällöissä, vaan se myös näyttää menevän ihan hyvin kaupaksi niille yleisöille. Mä sain kuulla Helsingin yliopistolta, että siellä on nimenomaan tähän huumorin ja politiikan suhteeseen erikoistunut väitöskirjatutkija Joonas Koivukoski, jolle mä esitän mun kysymyksen siitä, että onko viihde nyt erityisen politisoitunutta. Ja Joonas vastasi mulle, että tietyssä mielessä politiikka ja viihde on aina kietoutuneet yhteen esimerkiksi satiirin ja vetoavan poliittisen retoriikan kautta. Tämä siis ihan Platonista lähtien. Viihdetaiteilijat on myös käytännössä aina ottanut kantaa poliittisiin tilanteisiin, esimerkiksi joku Chaplin sen elokuvilla. Sitten näyttelijät, niin kuin vaikka Ronald Reagan ja Arska, on vaikuttanut poliittisesti ja itse asiassa päässyt aika pitkällekin sillä saralla. Joonas huomauttaa, että varsinainen poliittinen satiiri televisiossa kuitenkin yleistyi muutamia merkittäviä poikkeuksia lukuun ottamatta vasta 80-luvulta. Viime aikoina on tosiaan nähty pyrähdyksiä, jolloin useat julkikset ottaa kantaa jonkun yksittäisen poliittisen teeman puolesta, esim. Me Too tai tukevat jotain yksittäistä poliitikkoa, esim. Obama ja Haavisto-ilmiöt. Totta kai mä nyt tiesin, että onhan tällaista vähän aina ollut. Esimerkiksi Tähtien sota, niin siinähän nimenomaan lähdetään kaatamaan ikävää yksinvaltiasta. Sekin sinänsä aika poliittista. Esimerkiksi viime vuoden Tähtien sota, se Last Jedi, niin siitähän puhuttiin niin kuin, esimerkiksi siitä puhuttiin feministisenä elokuvana. Ihmiset muutenkin koki se jotenkin sellaisena asiana, mitä oli puitava, jotenkin ristiriitaisesti. Sitten ehkä tämä viihdetuotteiden koettu poliittisuus johtuu siitä, että tietyt asiat vaan nyt on pinnalla ja niistä halutaan puhua. Te saatteko te kiinni yhtään, mitä mä yritän tässä ajatella? Jo niin, nythän mä muistin, että mun kannattaa antaa teille jotain kommentoitavaa, kun se on kerran mahdollista. Jos vaikka no, nyt tulee hurja mielipide. Se Last Jedi, se Tähtien sota, niin se ei ollut mun mielestä ihan täydellinen. Jopa se edellinen oli jotenkin kivempi. Mutta voitte siitä lausua sitten. Tai en mä tiedä, älkää. Sellaista. Niin se mun piti vielä sanoa, että mulla ei tosiaan ole mitään sitä vastaa, jos haluatte tilata tämän kanavan. Että mä yritän toimitella tänne tällaisen jutun. Sanotaan joka perjantaiksi, ja sitten tänne tulee ilmastouutiset, Jaakko Keson videoita, sitten saa niin kuin No Fucks Given on kans yksi sarja, mikä tulee. Mutta sellaista, tilatkaa ne hyvänen aika, mutta ei ole pakko tietenkään, jos ei tahdo.